Jerusalemista. Me ollaan tällä kertaa kauniissa puistossa, joka on yhteydessä tämmöiseen museoon, joka oli ensimmäinen holokaustmuseo Israelissa, joka perustettiin vuonna 1949. Ja tässä mun kanssani on mun ystäväni Elinor, joka on Etelä-Afrikasta kotoisin, mutta hän on työskennellyt lääkärinä Israelissa monta 20 vuotta ainakin tai yli. Ja hän kertoo nyt pikkasen eräästä taulusta, joka on tässä museossa. Erittäin mielenkiintoinen taulu. Elinor, please tell about the story of Berelay. I came here about 20 years ago for the first time to this museum of the Holocaust. Olen tullut 20 vuotta sitten ensimmäisen kerran tähän Holocaust-museoon. And they told me the story here of a boy who died in the Holocaust. Ja täällä minulle kerrottiin tarina pojasta, joka kuoli Holocaustissa. He had such a desire to pray in the concentration camp. Hänellä oli niin voimakas halu ja kaipaus rukoilla siellä keskitysleirillä. But he didn't have a prayer book. Mutta hänellä ei ollut rukouskirjaa. And he didn't know that one can pray from your heart straight to God. Ja hän ei tiennyt myöskään, että voi rukoilla suoraan sydämestään Jumalaan. So he found a rabbi in the same concentration camp. Joten hän löysi sieltä rabbin, joka oli samassa keskitysleirissä. And the rabbi said something very, very important to him. Ja tämä rabbi kertoi hänelle jotain hyvin tärkeää. Is it just take the letters of the alphabet and give them to God, and God will surely make a prayer of it. Tämä rabbi sanoi hänelle, että kirjoita vaan ne aakkosten kirjaimet A:sta loppuun asti ja anna ne Jumalalle, niin Jumala osaa tehdä näistä kirjaimista sanoja ja rukouksia. So that day 20 years ago I knew one day I will paint this picture of Berelay. Ja silloin 20 vuotta sitten mul tuli semmonen tietoisuus sisimpääni, että haluan maalata kuvan tästä Berelaystä, Berelepojasta. But I worked very hard in my profession for many years. Mutta työskentelin kovasti ammatissani lääkärinä 20 vuotta. And now that I'm on pension, I'm on pension for a year already. Ja tänä päivänä olen ollut nyt vuoden, congratulations, vuoden eläkkeellä tänä päivänä. My dear friend Christina. So I knew all the time that I want to paint the picture and now I had time to paint it. Ja tiesin koko ajan, että haluan maalata tämän kuvan ja nyt kun jäin eläkkeelle, oli vihdoin aikaa tehdä se. So I painted Berelay from imagination because he died in the Holocaust. Joten maalasin kuvan Berelaystä aivan mielikuvituksestani, koska hän kuoli siellä keskitysleirillä, eikä hänestä jäänyt yhtään kuvaa. But his story has been told again and again in the Jewish nation. Mutta hänen tarinaansa kerrotaan uudestaan ja uudestaan täällä Israelissa. I told him with the clothes of I painted him with the clothes of Auschwitz. Ja mä maalasin hänelle ne Auschwitzin raidalliset vangin vaatteet. Without hair. Ja hänellä ei ollut tukkaa päässä. Because the hair was shaved against lice. Koska tietenkin kaikkien tukat ajettiin siellä, jottei tulisi täitä. And I painted him looking up towards God. Ja mä maalasin hänet niin, että hän katsoi ylös niin kuin Jumalaa kohti. And he gave God the first letter of the alphabet, and that is hän, the A, A. Ja hän antoi niin kuin Jumalalle sen aakkosten ensimmäisen kirjaimen Aleph. And I painted him with the last letter of the alphabet that has already fell from his hand. It's the tough. Ja sitten siinä toisessa kädessä oli hebrealaisten aakkosten viimeinen kirjain, eli tav, joka oli jo pudonnut hänen kädestään. In his hand is the mem, that's the like M. It's the middle letter of the Jewish alphabet. Hänen kädessään on mem-kirjain, joka on niin kuin meidän M.
ja se on keskimmäinen kirjain juutalaisissa aakkosissa. The mem is already partly in his hand and partly falling out of his hand. Ja mem on myöskin puoleksi putoamassa ja puoleksi on vielä siinä kädessä. Mem in the alphabet in Hebrew stands for mother. Ja mem kirjain juutalaisissa aakkosissa tarkoittaa äitiä, ima. Because his mother also died. Hänen äitinsäkin kuoli siellä keskitysleirillä. It's falling from his hand. Ja se on putoamassa jo sieltä kädestä. And but the hay, if you say in Hebrew these letters spell the word truth. Emet in Hebrew. Näistä kolmesta kirjaimesta alef, mem ja tav, niistä tulee sana emet, joka tarkoittaa totuutta. Because this of course is something that the Holocaust only had lies, no truth, but I painted the words truth. Ja kuten tiedetään, niin tämä koko Holocaust ja kaikki perustui niin valheeseen juutalaisuudesta ja siksi mä halusin, että näistä kirjaimista tulee se sana totuus. So now I have told you about the letters spelling truth. Ja nyt tässä oli nämä kolme kirjainta, josta tulee se sana totuus, emet. But I painted the truth. Mut mä laitoin siihen vielä artikkelin tämä totuus. So hey, hey is the. Englannissa on määrätty artikkeli the, niin hebreassa siinä se kirjainta on hey, eli niinku h, hey. And who is the truth? Ja kuka on se totuus, se määrätty totuus? Yeshua, Jesus. Yeshua, Jeesus. So in Hebrew, if you want to say, you want to write, you are often not allowed to write the whole name of God. Hebrean kielessä, jos haluat kirjoittaa Jumalan nimen, niin ei ole sallittua kirjoittaa koko sitä nimeä. So you can just write, hey, the. Joten voit käyttää pelkästään tätä määrättyä artikkelia, the, and hey. Everybody knows that you're speaking about God. Ja kaikki tietää, että puhut Jumalasta. So, I painted the hey secure in his hand, not falling out. Ja mä maalasin siihen maalaukseen niin sen hey-kirjaimen, niin kun se oli oikein siinä tukevasti hänen kämmenellään, eikä mitenkään putoamassa pois siitä. Because God will never leave you. He will never forsake you. He will never fall out of your hand. Sillä Jumala ei koskaan hylkää sinua, ei koskaan jätä sinua, eikä koskaan hän ei putoa pois siitä kädeltä. In Psalm 23 it says. Psalmissa 23 sanotaan. Even if I go through the valley of the shadow of death, I will not fear, because you are with me. Vaikka minä kulkisin pimeässä kuolemanlaaksossa, niin en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. So this is the story of Berele. Joten tässä oli tarina Berelestä. It's also our story, because God is with us, the truth. Ja se on myös meidän tarina, sillä Jumala on meidän kanssamme. Hän on se totuus, todellinen totuus. And Christina will also send you a picture ja of tähän Berele. Laitamme vielä myöskin kuvan tästä Berelestä ja myös hänen siitä rukouskirjastaan, minkä mä sain tuolta museosta äsken. Shalom, shalom. Shalom, terveiset teille.